tänne Koitelin koskelle koskislalomin Suomen mestaruuskilpailuihin. Tämän koskislalomin ideanahan on laskea noin 500 metriä pitkä rata puhtaasti läpi ilman kosketuksia. Jokaisesta kosketuksesta porttiin tulee 5 sekunnin lisäaika ja 50 sekuntia tulee lisää, jos portin ohittaa tai sen lävistää virheellisesti. Portteja on kahdenlaisia, vastavirta- ja myötävirtaportteja. Vastavirtaportit ovat punavalkoisia ja myötävirtaportit vihreävalkoisia. Tämä Koitelin rata on erittäin nopea ja samalla vaikea. Normaalin 500 metrin sijasta Koiteli on rypistetty runsaaseen 300 metriin ja kilpailijoilla on 24 porttia lävistettävänään. Koskislalom kysyy Melojalta koko vartalon erinomaista hallintakykyä. Ja yllätys kyllä suurimmalla rasituksella ovat lonkka sekä jalat eikä suinkaan kädet, kuten kuvista voisi päätellä. Olemme nyt ensimmäisen laskun ratkaisuvaiheessa. Numerolla 38 laskeva viime vuoden Suomen mestari Esa Veijola pujottelee radan vaikeimmassa kohdassa ja kuten näkyy, homma on hallinnassa. Ensimmäisessä laskussa Veijola sai ajan 159,68, Juha-Matti Leväsalmi oli toisena 178,07. Juniorien sarjassa Petri Leukunen laski saman ajan kuin miesten ykkönen ja juniorit Petri Palkinen sekä Mika Brennare olisivat kiilanneet miesten sarjan kärkisijoille. Nyt ollaan toisen laskun miesten ratkaisuvaiheessa ja numerolla 31 tässä Petteri Vermasvuori punnertaa tiukasti. Tänään Suomen mestaruuspronssia. SM Hopeaa ottaa numerolla 37 laskeva Juha-Matti Leväsalmi, joka toisessakin laskussa häviää mestari Esa Veijolalle 1,5 sekuntia. Ja tässä mestari numero 38 Esa Veijola ja hänen näytteensä. Parasta tässä lajissa on se, että saa viettää aikansa ulkona ja ennen kaikkea veden päällä. Ja kaiken lisäksi se on vielä hauskaa.